jaa, mihin mä nyt sit kuolin? Tää hyvä katto siitä, että joo, kyllä siinä jotain tapahtui, mutta en oo ihan varma, että mihin se tipahtui. Kyllä. Se Bloody löi sitä tynnyriä. Madot söi mut. Voiks tää olla niin? Wow. Tää päivästä pannupitsan höyryttämäs nakkeja. Ja lämmin tässä pannupitsa, niin ei tarvi höyryttää nakkeja niin pitkään. Pääs nopeammin takaisin kattoo striimiä. Nähä nyt oli ihan selkeä päätös. Sit paimo teki tänään lasagnea. Oli muuten hito hyvää. Ja taas lähti henki. Tarvitsinko pyssy, millä voisi ampua, että olisi vähän helpompi. Taas mä respasin jonnekin. No niin. No hyvä, kun tässä melkein niin kuin näkee jotain. Ja heitit vissiin granaatin. No joo, ei kyllä näe. Sieltä tuli painavaa asiaa. Onneksi toi ei ollut suunnattu mulle tänne. Joo, mustat lasit. Ei vaan miten se oli, sankareita kaikki. Se on tää oma tulkinta vaan, kato siitä. Häh? Kenen vika? Ai jaa. Ai mitä? Kuuleks mä? Kuulin. Niin sulta tuli painava asia. Mut sit me tultiin siihen johtopäätökseen, että sä tulkitsit J. Karjalaista. Go away! Freaking maggots. Mä kämppään. Eikö sä oot silloin äänet päällä? En lähde toistamaan kyllä. J. Karjalaista tulkitsi, se oli niinku tää. Perimmäinen lopputulema siitä. Joo. Ouch. Arbiter, I would rather die by your hand than let the prophets lead me to slaughter. Pistääs taas vähän vanhaa. The Oracle. Tää kello on 11:11. I am the monitor of Installation 04. Ask the Oracle about Halo. How they would sacrifice us all for nothing. Joo, katsotaan. More questions? Splendid. I would be. Joo, ei oo autsi toistokelpoinen biisi toi. Toi, vedetään tosiaan tää bossi tästä hengiltä ja sit vaihdetaan tonne Evil Withinin puolelle. Katsotaan mitä siitä tulee. Otetaan joulukuisesta jouluvalo pois ja pistetään pimeäks ja silleen katsotaan miten tää menee. Joo, niin se jää oikein niinku kattomaan sit tota toimintaa. Kommentoimaan sinne. Se oli totta hyvä, mikä oli yksi tällainen se on PC-peli itse asiassa, niin Daylight. Se on hauska peli striimata, kun sinne voi trollata sitä striimaajaa. Striimaaja ihan kypällä, mutta se on siinä mielessä peli on rikki, koska Sä selvit hengissä, jos sä koskaan katot taakses ikinä. Sä voit tuijottaa seinään, niin sä voitat sen pelin pelkästään silleen, että sieltä tulee niitä haamuja, niin katot seinään päin, niin se on aika safe. Paimo! Paimo!
His identification was most enjoyable. I had no choice, Holy Oracle. Koetas nyt. This heretic imperiled the great journey. Oracle, great journey. Why do you think Lundudille. Miten mistä? Kauhee meteli siinä lähtee. Mietin, meillä on lapset kuitenkin kuppasta vieressä huoneesta. Ne on tottunut tähän. Ei ne tohon herää. Se on ihan normi. Mieti sitten, kun huutaa kaksi. Se ei ole pelkästään Hanna. Mä oon ihan samanlainen suusta, niin mä pelaan kodia. Oliko se siinä? Se oli. Joo, näin se on. Ei mitään, eikö me vaihdeta Evil Withinin puolelle ja katsotaan, jatketaanko me tästä sitten jossain kohtaa uusiksi. Mutta halot oli siinä. Vaihdetaan vähän mielenkiintoisempaa settiä. Mä pistän tosta. Lyödäs vähän joulukuusta pimeäksi. Sammutat sä vaimo sen valon sieltä? Sammutat sitten valon.